Mikä sinusta tulee? No meikästä tulee, kun tämä koulu valmistun media-assistentiksi. Ja sen lisäksi sitten vielä saan laki. Pääsen ylioppilaaksi. Miksi valitsit kaksoistutkinnon? No, minä ajattelin, että se on ihan kätevä saada niin kuin töitä. Se on työn saanti ihan hyvä. Ja muutenkin ajattelin sillä, että olisi voinut mennä pelkästään lukioon tai pelkästään amikseen. Päätin sitten, että käyn niin kuin kummatkin yhtään. Onko opiskelu vastannut odotuksiasi? Joo, on se. Niin kuin monet sanoo, että lukio ja ammattikoulu yhtä aikaa olisi tosi rankka tai jotenkin tälleen. Mutta ei se omasta mielestä ainakaan ollut mitenkään hirveän rankka. Et oikeastaan ihan mukava ollut, että niin kuin ollut vaihtelua ja tämmöistä. Että ei ole tarvinnut tavallaan yhtä koulua käydä koko ajan. Millaista on opiskella kaksoistutkintoa? Välillä se on aika rankkaa, kun pitää. Siinä on tavallaan semmoinen oma, niin kuin, oma ilmapiiri kummallakin koululla, että pitää tavallaan tottua kumpaankin. Lukiossa se on vähän semmoista hallitumpaa, rajoitetumpaa ja sitten tällä ammattikoulussa vähän semmoista vapaampaa ja semmoista luovempaa tekemistä. Mikä on ollut parasta ja ei niin kivaa? No parasta on varmaan ollut just se vaihtelevuus. Et just ei ole tarvinnut olla yhdessä koulussa koko ajan. Ei ole käynyt tylsäksi ennenkään asiat. Että, no pakko sanoa, että parasta on ollut kyllä, vaikka tämä on vaan minun mielipide, mutta ammattikoulujaksot, koska täällä saa tehdä semmoista työtä, mistä tykkää. Suosittelisitko kaksoistutkintaa muillekin? No joo, mikä siinä, jos jaksaa lukea, tehdä läksyjä ja muistiinpanoja ja tämmöistä. Niin mikä siinä, joo, onhan se on hyvä lisää tuohon ammattikouluun niin mukaan tavallaan. Mutta kyllä se vaatii vähän töitä. Mitä teet opintojen jälkeen? No, joko jatkan tästä tuohon ammattikorkeakoulun puolelle medianomiksi, tai sitten sekin on mahdollisuus just sen takia, kun otin lukion, että lähden yliopisto-opiskelemaan.